aloitetaan kuviolla, joka pohjustaa kohta esiteltäviä skenaarioita, mutta yleisemminkin tulevaisuusajattelua ja siinä esiintyviä käsitteitä. Minkä tahansa ilmiön tulevaisuutta voi tarkastella tämän apparaatin avulla. Yhdistämällä jälkiviisauteen, siis tämä termi hindsight, oivallus ja ymmärrys, eli insight, siitä, mitkä ovat ilmiöiden väliset riippuvuussuhteet, eli syy ja seuraus tai vaikutus, niin päästään arvioimaan ja keskustelemaan siitä, mikä on tulevaisuudessa mahdollista ja haluttavaa, siis ennakoitavaa, tämä termi foresight. Uuden ennakointiin tarvitaan myös kykyä kuvitella ja mielikuvitella, termi outside, sitä, mitä ei vielä ole, mutta voisi olla. Insight on systeeminen avaintermi, jonka perusteella ilmiö rakentuu kohti tulevaisuutta, ja ne tulevaisuudet voivat olla erilaisia, niin kuin ne ovat skenaarioissa. Kun käytetään tulevaisuuskuvittelutekniikkaa, niin silloin kannattaa erottaa, onko tavoitteena tulevaisuuskuva, joka on tämmöinen staattinen kuva jostain tulevasta tilanteesta, vai onko se skenaarion kaltainen käsikirjoitus kohti tulevaa, jolloin siinä näkyy nämä systeemiset yhteydet eri ilmiöosien välillä ja niiden keskinen dynamiikka. Tällä johdatuksella sitten itse asiaan. Osaamisen ennakointifoorumi on opetus- ja kulttuuriministeriön sekä opetushallituksen yhteinen ennakoinnin asiantuntija eli, joka jatkaa toimintaansa vielä tämän vuoden loppuun. Sen jälkeen on odotettavissa, että perustetaan uusi ennakointifoorumi. Siinä on 2017 ja 2018 foorumi järjesti yhteensä 10 Delfoi-prosessia kahdessa eri vaiheessa, joista ensimmäinen oli kaikille 9 toimialaklusterille yhteinen ja toinen sitten eriytynyt toimialoittain. Koulutus, kulttuuri ja media-alat muodostavat 9 klusterista. Ensimmäisellä kierroksella kerättiin aineisto kaikista toimialoista ja tästä aineistosta muodostettiin pohja tulevaisuuskartta, johon kuului myöskin skenarointi. Kaikki kerätty data taulukoitiin argumenttien perusteella, noin 100 muuttujan perusteella 3-5 eri argumenttiryhmään, jotka myöskin sitten merkittiin tai värikoodattiin myöhemmässä vaiheessa niin, että niistä muodostui tämmöisiä yhtenäisiä loogisia kokonaisuuksia, jotka sitten kirjoitettiin skenaarioiksi. Tässä on esimerkki 2 muuttujasta. Dataa tuli runsaasti, kun vastaajiakin oli noin 300. Edustettuna olivat etujärjestöt, politiikka, korkeakoulu, tutkimus, tiede ja hallinto. Analyysin tuloksena saatiin 4 skenaariota, joista hitaasti, mutta varmasti Suomi ja turvahdettu Suomi edustavat business as usual -tyyppistä skenaariota ja kaupunkiekologinen Suomi ja ekonologinen Suomi sitten muutosskenaarioita. Vastaavasti keltainen ja vihreä skenaario ovat tietyllä tavalla reaktiivisia tai preaktiivisia korkeintaan skenaarioina ja sitten tällaisia ihmisen voimakkaammin ohjaavia proaktiivisia ovat turvahdettu Suomi ja kaupunki, ekologinen Suomi. Käyn kaikki 4 skenaariota lyhyesti läpi 3-tasomallin mukaan, joka on webinaarisarjassa aikaisemmin esitetty. Ylimmässä 3:nneksessa on toimintaympäristö megatrendeineen ja ajureineen. Keskellä kulkee regiimin, eli vallitsevan käytännön tapojen lainsäädännön pelikenttä, ja sitten alhaalla on innovaatiotaso Nietzsche, josta uudet ratkaisut syntyvät. Hitaasti, mutta varmasti Suomessa varotaan keinottamasta venettä. Siinä suositaan vakiintuneita toimintatapoja ja perinteisiä instituutioita sekä vältetään riskejä, joita voisi aiheuttaa yhteiskunnallisten suhteiden liian nopeista muutoksista. Vahva kansallisvaltio on paras instrumentti ylläpitää tasapainoista kehitystä, jossa Suomi voi nähdä kulkevan samaa polkua kuin Japani 10-15 vuotta aikaisemmin. Enisessä Turpo-Suomessa huomio kiinnitetään
ennen muuta tuloksiin, kilpailukykyyn ja tuottavuuteen, joiden saavuttamiseen ei tarvita regiimitason mullistuksia. Sen sijaan siihen tarvitaan vahvaa Euroopan unionia, joka parhaiten turvaa pienen maan edut maailmanmarkkinoilla ja jonka ytimiin Suomi pikkuvaltionakin itse oikeutetusti kuuluu. Oikeutus perustuu menestykseen, joka jaetaan muiden pohjoisten maiden kanssa. Animaatio näyttää, miten ulkoinen paine ikään kuin sisää liikkeelle voimakkaan kehittämistoiminnan alhaalta innovaatiotasolta, jossa ennen kaikkea veturina on teknologia tässä skenaariossa. Teknologialla on vaikutuksensa myös kolmannessa skenaariossa, mutta vielä enemmän siihen vaikuttaa sekä ylhäältä että alhaalta ympäristö. Ekologinen Suomi on kehittynyt globaalin ympäristönmuutoksen paineesta. Sen idea on ekologian ja ekonomian yhteensovittaminen molempia hyödyttävällä tavalla. Järjestys on kuitenkin nykyisestä poiketen se, että ekologia määrittää ekonomia. Se ei olisi mahdollista ilman teknologian ratkaisevaa vetoapua ja sellaista mielen ja hallinnon mallia, jossa YK edustaa yhteistä intressejä ja korkeinta päätöksenteon tasoa. Skenaariossa ympäristö- ja sosiaaliset kriisit käynnistävät prosesseja, joista syntyy uutta regiimiä ja uusia ratkaisuja ja toimintamalleja ja tapoja. Kyseessä on selvä muutosskenaario, jossa toiminnan dynamiikka on hyvin erilainen kuin maailmassa, jossa nyt elämme. Skenaarion tarkkakuvaus löytyy kuvan linkin takaa. Tässä skenaariossa maailman ongelmiin reagoidaan ylhäältä keskittävän toiminnan mallin kautta. Viimeinen ja viides punainen skenaario lähestyy asiaa päinvastaiselta suuntaan. Kaupunki ekologinen Suomi edustaa hajoavien valtioiden vaihetta, jossa maailmaa organisoidaan alueiden ja verkostojen kautta. Osallisuus- ja jakamiskokemukset uudistavat demokraattiset instituutiot ja energisoivat alueyhteisöjen toimintaa tavalla, jossa taloudellisen bruttokansantuotteen sijasta seurataan monia muitakin kriteereitä. Alueet rakentavat itselleen muitakin tavoitteita ja merkityksiä kuin taloudellisia. Koronavirus on varmaan herkistänyt tällaiselle alueautonomian vahvistumiselle. Jotkut näkevät tässä skenaariossa kaupunkivaltioiden renessanssia, jota jotkut metropolit ovat selvästi jo tavoitelleet. Edetään vielä skenaariot yhteen pesteämallin mukaisesti. Keltainen skenaario on paikallaan pysymistä tai ehkä hidasta taantumista. Teho Suomessa pyritään saamaan taloudellinen tulos vahvaksi. Vihreässä Suomessa eletään ympäristön ehdoilla ja punainen skenaario on malli, jossa uskotaan sekä teknologiseen että sosiaaliseen kehitykseen, jopa edistykseen, vaikka ratkaisut ovat enimmäkseen vielä tuntemattomia. Vihreässä skenaariossa ratkaisua haetaan ylhäältä päin ja punaisessa alhaalta päin energisoimalla ihmisten halu ja kyky toimia yhdessä yhteisen tavoitteen eteen. Olennaista on se, että molemmissa skenaarioissa taloudellinen driveri ei ole se keskeisin ja olennainen. Ilmeistä on, että eri skenaarioissa myöskin koulua on selvästi erilainen avaintehtävä. Siitä olisi voinut keskustella ja voi toki vielä tämän jälkeenkin. Seuraavaksi käyn vauhdikkaasti läpi muutamia koulutusklusterin Delfoissa esiintyneitä kysymyksiä. Tässä on trendikysymys peruskoulujen lukumäärästä. Mediani mukaan se kulkee nyt tällä nykytasolla, eli lasku loppuu. On kyllä niitäkin panelisteja, jotka ennustavat tietynlaista paluuta pieniin kouluihin, joka on varmaan juuri tällä hetkellä jo uskottavampi taas kuin oli silloin, kun tämä kysely vuonna 2018 tehtiin. Toinen vastaavallinen trendikysymys koskee sitten ylioppilastutkintoja. Se tulee seuraavaksi. Siinä samalla tavalla mediani on aika vakaa, pikkusen nouseva. Kyse on siis ylioppilastutkinnon suorittaneista nimenomaan prosentuaalisena osuutena. Ja sitten disruptiokysymys, josta nyt näkyy, että koulutusala ei ole kovin disruptioherkkää asiantuntijoiden mukaan, päinvastoin kuin mediapuoli. Tässä on hyvä muistaa, että 2000-luvun alussa mediapuoli antoi itsestään samanlaisen kuvauksen. Ei disruptioherkkä ala, ja nyt hyvin tiedetään, missä tilanteessa ollaan.
sitten vielä pari signaalikysymystä. Muissakin yhteyksissä on ollut kiinnostava arvioida sitä, miten, minkälainen merkitys yleissivistyksellä on tulevaisuudessa. On jopa väitetty ja paljon sanon kannatustakin ajatus, että yleissivistys on parasta ammattisivistystä jatkossa. Ja tässä on sen tyyppinen kysymys ja sitä pidetään toivottavana ja valtaosa panelisteista kallistuu sille kannalle. Tosi merkittävä oppositio on juuri päinvastaista mieltä. Dystopiakysymyksessä ennakoidaan älymanipulaation vaikutusta oppimiseen vuonna 1935, jota tuskin kukaan pitää myönteisenä kehityskulkuna. Aika moni kuitenkin pitää sitä todennäköisenä ja vielä useampi tietysti mahdollisena. Argumentit tässä ovat kiinnostavia löydettävissä paneelista, joka on avoin Edelfissä. Ohitetaan koulutusvientikysymys ja mennään suoraan sähköiseen portfolioon, josta webinaariporukkakin otti kantaa. Sillä siinä jakamme on nyt vähän hankala verrata, kun kysymystyyppi on vähän erilainen ja se graafinen kuvaus, mutta yhteenvetona voi sanoa, että molemmat paneelit ovat hyvin samalla kannalla. Väitteen mukaan portfoliot syrjäyttävät tutkintojen merkitystä ja tälle kannalle siis molemmat paneelit asettuvat. Lopuksi muutama sana osaamisen ennakointifoorumin ulkopuolelta koko webinaarisarjasta ja lähdetään näistä ohjaavista ideoista, joita on ollut mukana. Aikaisemmin katsottiin samanlainen palloleikki-animaatio Delphoi-metodista joskus neljännessä webinaarissa, kun tässä nyt näytetään. Siinä on ne ideat, joita työkalussa nimeltä Delphoi ajatellaan käytettävän. Ja siitä on kehitetty myös omaa pedagogista sitaateissa oppiohjelmaa, johon voi tutustua omassa dokumentissa. Samaan vielä kertauksena vähän toisin päin. Lähdetään sokraattisesta kyselystä, joka kohdistuu tulevaisuuteen. Haetaan siihen moniääninen porukka vastaamaan. Argumentoidaan anonyymisti, iteroidaan kierroksia, jotta saadaan se tieto syvenemään ja muodostumaan sen ryhmän tiedon muodostuksessa, eikä vaan kerätä tietoa, joka on joskus aikaisemmin ollut olemassa. Siitä voidaan muodostaa dissensusta, eli erimielisyyttä tai konsensusta, eli samanmielisyyttä. Molemmilla on paikkansa ja arvonsa. Ja sitten lopuksi voidaan muodostaa karttaa lähi- tai kaukotulevaisuudesta. Jos se on erimielisyyteen perustuvaa, niin sitten skenaariot on luonnollinen tapa tehdä sitä. Toisinpäin sitten taas päätyä johonkin päätöksiin. Tästä on erillinen video, kun me ollaan siirretty yleissivistyksen osalta ehkä tämmöiseen osaamispainokteiseen maailman tarinaa, niin tässä on yksi Delphoilla tehty saksalainen tuore tutkimus, jossa on koko joukko metataitoja, joista Delphoi-pedagogia voidaan tavoittaa monia sellaisia, jotka perinteisessä koulussa muuten vaikea saavuttaa. Sitten vielä yksi konsepti, tällainen työkalu, jota ei ehditty esitellä. Learning Cafe on tuttu menetelmä kouluista. Tässä on sitten sovellus Edelfissä, jossa yhdistetään sitten näitä etäkokoontumistekniikoita Delphoi-kysymyksen asetteluun. Lopuksi vielä kysymys, josta olisimme halunneet webinaarissa keskustella. Yksilöllistyykö vai yhteisöllistyykö oppiminen? No, todennäköisesti sekä että. Toinen kysymys, joka tähän liittyy, on se, että miten opetustyö kehittyy. Se on selvää, että se on tiimiytynyt viime vuosina selvästi, mutta edustaako se moniammatillista tiimityötä vai enemmän ryhmäajattelua, jota alan teorioissa pidetään enemmän vahingollisena kuin hyödyllisenä tapana tehdä yhteistyötä. Jätän nämä kysymykset ilmaan roikkumaan. Kopitellaan niitä, kun tavataan. Hyvää kevättä!